Herra puheenjohtaja, valitettavasti ennakoivasta piilopäättämisestä on Hollolassa tullut enemmän maantapa kuin tilapäinen häiriö. Tänään päätettävässä talousarviossa vuodelle 2025 on jossain kuulemani mukaan valtuustotasoisessa, se ei ilmene, koska valtuustohan päättää vain suurista linjauksista. Mutta niin kuin meille kerrotaan, että Heinäsuon koulun kohdalla on 300 000 euroa sisäisiin muutoksiin. Tarkoitus lienee tutkia, miten koulusta tehtäisiin 09-luokkainen oppilaitos. Jos se siellä on ja siitä tänään päätetään, on taas yksi piilopäätös saatu aikaiseksi ja meille voidaan sanoa myöhemmässä vaiheessa, tehän olette sen valtuustossa päättäneet 11.11.24. Pieni kertausarvo valtuutetut. Tekninen lautakunta 20.5.2014 44 pykälässään muun muassa päätti näillä sanoilla: Heinäsuon kouluun tulee 700 oppilasta. Se tulee toimimaan valtuuston aikaisemman linjauksen mukaisesti 5-9-luokkaisena yhtenäiskouluna. Koulussa muistan tämän, olen ollut silloin telassa. 9.6.2014 kunnanhallitus päätti yhtyä teknisen lautakunnan esitykseen poiketen ainoastaan niiltä osin urheiluhallin osalta, johon tehtiin pieniä muutoksia ja laajennuksia sen takia, että urheilijat toivoivat lisää tilaa, mikä on tietysti ihan oikein. 16.6.2014 valtuusto päätti KH:n aikaisemmin Telan tekemän päätösesityksen mukaisesti, että Heinäsuon koulu toimii 5-9-luokkaisena. Mitään tästä poikkeavaa päätöstä ei myöhemmillä päätöksissä ole löytynyt. Päätöksiä toki on tehty, on toteutustavasta, toteuttajasta ja muista pikkuviilauksista, mutta perusperiaate 5-9. Kysyn tänään, millä oikeutuksella ilman valtuuston ennen tätä päivää tuotua ehdotusta on valtuuston päätöstä koulun muuttaminen 09-luokkaiseksi on ryhdytty. Käsittääkseni valtuusto käyttää aina näennäistä ylintä valtaa kunnassa ja se voi päättää, mutta voi tehdä uuden päätöksen ja kääntää kelkkansa tarvittaessa. Tässä tapauksessa sitä ei ole tehty. 17.2.2020 valtuusto pykälässä 6 päätti Tiilikankaan koulun lakkautuksesta lukuvuoden 25-26 alkua. Kyllä niin tehtiin. Päätös tehtiin koulutoimen esitykset, jolloin Hollolan oppilasmäärä, tietysti kunnanhallitus oli välissä, olisi ollut noin 2000 oppilasta oppilaan pinnassa, joissain skenaariossa jopa sen alle. Kerrottiin myös, että Salpakankaan kouluun tulee oppilasmäärä vähentymisen takia helposti sijoitettua Tiilikankaan 04. Aika tuosta päätöksestä on kulunut 4 vuotta, melkein 8 kuukautta, 9 päivää vaille, jos tarkkoja ollaan. Nyt oppilaita on noin 2350 kunnassa. Tarkkaa lukuahan ei viimeisen 5 vuoden aikana ole koskaan saanut siitä, että monta oppilasta Hollolan kunnassa on, mutta suunnilleen. Koulutoimella on tuon 4 vuoden 8 kuukauden aikana ollut aikaa selvittää, minne nämä Tiilikankaan koulun 215 lasta noin sijoitetaan. Tilakeskuksen johtajan mukaan Tiilikankaan koulua ei voi käyttää, kun putket puhkee ja katot tippuu. 2023 kesällä tehtiin koulussa tutkimus ja sen jälkeen noin 60 000 euron korjaus, joka vastannee tuon ikäisen rakennuksen normaalia vuosikorjaushintatasoa, eli normaali vuosikorjaus. Sen jälkeen siellä ei ole ollut käyttäjien mukaan sisäilmaongelmia, eikä sen jälkeen käyttöön liittyviä ongelmia, eikä sieltä ole tehty sisäilmaongelmiin liittyviä ilmoituksia. Olisi ollut erittäin järkevää tuoda valtuustolle päätettäväksi tuohon 20 päätökseen liittyen, että siirretään lopetusta vuodella tai 2. Varataan se aiemmin mainittu 300 000
varalle, jos Tiilikankaalle putoaa vaikka drooni ja katto hajoaa. Saamani tiedon mukaan oppilasmäärä pienemisen takia 2 vuoden päästä mahtuisi Salpakankaan kouluun. Ja jos tuolta Maunukselan takaa katsottuna vaikka saataisiin tehtyä tuon Tiilikankaan koululaisen siirtosuunnitelma valmiiksi, eikä tarvitsisi tuoda valtuuston arvuuteltavaksi, eikä jättää Tiilikankaan koulun lapsia heitteille. Jos herra puheenjohtaja sallii aika, niin alkaa varmaan kulua, mutta tässä menisi vielä pari minuuttia. Mehän olemme rajoitetut puhumaan. Sehän kuuluu valtuutetun tehtäviin, että puhuu lyhyesti ja vähän. Valtuutettu Arvila on hyvä, vaan valtuutetulla on rajaton puheoikeus, kun hän pysyy asiassa, ja me keskustelemme nyt budjetista. Käsitykseni mukaan puhumme budjetista. Tuleva talousvuosi on myöskin vaalivuosi. Se täällä jo kerran mainittiin. Kun Lahdessa tehtiin esisopimus puolueiden kesken, jossa käsittääkseni sovittu lauta- ja valikuntien puheenjohtajista, tarkoitus lienee, että hallituksen jäsenistä muodostetaan valiolautakuntien puheenjohtajia. Uskon, että meidän viranhaltija alkaa kehoitella ennakkoon. Hollolla on samaa mallia. Hollolassahan on jo vuosikymmen tehty, mitä Lahdessa on esikäyty. Demokratian kaventumisen takia varoitan kyllä tähän osaltani siihen ryhtymistä. Meillä on hallintoja ynnä muu säännöille viime vuosien aikana kavennettu valtuutetun valiokuntien jäsenten ja kuntalaisten päätäntävaltaa pienillä siirroilla vähän kerrallaan, johon osaltaan valtuutettu Saarni puuttui tämän kesän kokouksessa. Mutta se ei ollut valtuutetulla asialla, siinä ei ilmeisesti ollut valtuutetulla asialla tarpeeksi auennut, koska siihen ei saatu tarpeeksi valtuutettua kaatamaan ehdotusta. Ja perustuslaki antaa kuntalaisille ylimmän päätäntävallan ja he valitsevat puolestaan valtuutetut, jotka käyttää annettua valtaa kunnassa. Ei viranhaltijat. He toteuttaa, esittelee päätettäviä asioita ja päätökset tehdään demokraattisesti ihmisten, kuntalaisten ehdoilla. Toivottavasti Hollolan asukkaat kesän 25 kuntavaalissa ottavat tämän huomioon ja jättävät pokkaajat rannalle. Kiitoksia. Silloin aikanaan, kun Tiilikankaan kouluun, niin kun olin tilapalvelussa ja siihen tehtiin arviot ja suunnitelmat ja tehtiin tekohengitys siihen rakennukseen, että päästään muutama vuosi eteenpäin. Sieltä otettiin tiloja pois, maalattiin, peitettiin, siellä on homeita. Rakennus ei ehkä saata niin kuin suorittua. Se ei ole kirkossa kuulutettu, mitä tapahtuu, mutta mielestäni valtuutettu ei voi ottaa vastuuta semmoisesta, mikä on niin kuin todettu terveydelle haitalliseksi. Ja homeet liikkuu aika hyvin. Periaatteessa betonissa ei pitäisi olla niin kuin hometta, mutta kumminkin jostain syystä aina liikkuu. Eli tämä on yhden kerran päätetty tämä lopettaminen ja mitään ei ole tapahtunut sen jälkeen muuta kuin, että rakenteet on ehkä vanhettunut siitä, mitä silloin on todettu. Ja kyllä se oli ihan hyväksytty Vilma, mikä ne tutkimukset teki silloin. Nyt voi joku tietysti olla tutkinut asioita, okei, antaa olla, mutta kumminkin kunnassa edetään jollain tavalla lapsen turvallisuus, ihmisten turvallisuus edellä. Ja nytkin haluan, että näin edetään. Tämä 60 000, mikä silloin meni siihen remonttiin, sillä ei saatu enempää tehtyä. Ja silloin tehtiin esitys, että se on vähän aikaa käytössä. Ja nyt se aika on mennyt. Ja mielestäni lasten turvallisuutta ei pidä vaarantaa missään vaiheessa. Mutta valtuutetut tekee päätöksen niin kuin haluaa ja ajattelee. Ja virkamiehiä ehkä tässä tapauksessa kuuluu myöskin kuunnella. Jos me tehdään päätöksiä
sillä, että virkamiehet ei niin kuin saa päätöksiä läpi, niin minkälainen juttu tästä on. Ei muuta kuin toivotan hyviä päätöksiä kaikille ja muistakaa vastuunne niistä lapsista. Jos se lapsi kerran homeesta se ottaa niin kuin sairauden, niin se ei kyllä välttämättä sitten elämänsä ikänä siitä pääse eroon. Ei muuta kuin hyviä päätöksiä. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muu yleisö. Ensin alustus tähän muutosesitykselle. Eli Hollolan sosiaalidemokraatit ovat käyneet perusteellisen ja analyyttisen keskustelun monista eri näkökulmista koskien Tiilikankaan koulun lopettamista. Olen myös itse aikanaan ollut äänestämässä tästä asiasta ja äänestin silloin koulun lopettamisen puolesta. Olihan jo aiemmilla päätöksillä annettu suunta siihen, että pienet koulut tullaan lopettamaan ja opetus keskitetään isoihin kouluihin. Perusteluina on yleensä aina ollut raha. Samaan aikaan ylijäämä on kasvanut useita miljoonia, vaikka joka vuosi samat madonluvut on meille luettu. Olemme siis tehneet näitä vaikeita kouluja koskevia päätöksiä jo aiemminkin. Viimeisimpänä Hälvälän koulun lakkauttaminen, joka sekin vuoden lisäajalla. Kunnan talous ei kaatunut tähän lisäajan rahoittamiseen, mutta saimme kenties hieman pehmeämmäksi tämän suuren muutoksen lapsille ja heidän perheilleen. Kyläkoulujen lakkauttaminen ei tule loppumaan tähän. Se ei liene yllätys kenellekään. Syntyvyys pienenee ja koulut tyhjenee. Tällä hetkellä oppilasmääräennuste ei ole pitänyt paikkaansa ja onkin saatu huomata, ettei oppilasmäärien väheneminen olekaan tapahtunut aivan niin nopeasti kuin oli annettu ymmärtää. Viranhaltijat ovat puheissaan maininneet, että tällä hetkellä on meneillään 1–2 vuoteen kestävä niin sanottu pullonkaula, jonka jälkeen oppilasmäärät laskevat jo hieman radikaalimmin ja oppilaiden siirtyminen olisi mahdollista toteuttaa inhimillisemmin. Silti nyt yritetään väkisin ajaa Tiilikankaan koulun toiminnan lakkautusta tähän aiemmin sovittuun ajankohtaan, siitäkin huolimatta, että asia on äärettömän huonosti valmisteltu, suorastaan ala-arvoisesti. Toinen huomionarvoinen seikka on se, että alun perin Heinsuon koulu on valtuustopäätöksellä määritelty 5–9-luokkalaisten kouluksi, ei 04-sille. Sivistys- ja hyvinvointivaliokunta on saanut myös osansa arvostelussa palauttaessaan huhtikuussa oppilaaksiottoalue asian takaisin valmisteluun viranhaltijoille. Sitä odotettiin puoli vuotta, kunnes asia saatiin lokakuussa takaisin valiokuntaan. Lokakuussa odotin jo valmista esitystä siitä, miten oppilaiden siirrot toteutetaan, miten nykyisiä Heinsuon koulun ja Salpakankaan koulun tiloja tarvitsee muuttaa. Mitä tämä kaikki maksaa? Saimme esityksen, joka yllätti täysin. Keskeneräisiä pohjapiirustuksia, epätietoisuutta esimerkiksi piha-alueiden toteutuksesta. Arkkitehti oli unohtanut työn ja nyt oli sitten häntä muistuteltu asiasta. Monta kysymystä, joihin emme saaneet vastausta. Kuvailtiin, kuinka tiloja, esimerkiksi Heinsuon koululla, voidaan muuntaa. Kaikki onnistuu. Sopu sijaa antaa. Kuitenkin Heinsuon koulun henkilökunnan mielestä ollaan jo nyt ahtaalla tilojen suhteen. Salpakankaan koululla ollaan tekemässä tilamuutoksia niin, että toisilta otetaan jotain tärkeää pois, jotta saadaan toisille tilaa, ja näin runnottua siirrot väkisin läpi. On vedottu lakiin ja on vedetty jopa Kankaan koulun tilanne peliliikkeenä tähän mukaan. Olen saanut paljon yhteydenottoja vanhemmilta. Keskustelut ovat olleet asiallisia. Yksikään vanhempi ei ole olettanut, että Tiilikankaan koulua remontoitaisiin miljoonilla. Myös koulun nykyinen kunto on kaikilla tiedossa. Koulua on korjattu niiltä osin, mitä on pidetty välttämättömänä, ja vaikka rakennusta pidetäänkin purkukuntoisena tietyn mittariston mukaan, ei minun järkeeni mahdu se, että koulua voidaan käyttää lukukauden loppuun ja 1.6.2025 koulu on käyttökelvoton ja vaarallinen. Yhtään sisäilmailmoitusta ei ole Tiilikankaan koululta tullut 2023 marraskuun jälkeen. Vanhemmat ymmärtävät, että muutos tulee tapahtumaan. Oppilassiirrot tehdään ja koulu lakkautetaan.
Se, että kunnollista suunnitelmaa oppilaiden siirtymiseen tai millaisiin tiloihin he siirtyvät, ei ole vieläkään saatu, on asia, mikä eniten herättää kysymyksiä ja huolta. Aikaahan on kuitenkin ollut ruhtinaallisesti. Lasten ja nuorten hyvinvointi on asia, mihin Hollolassakin tulisi erityisesti kiinnittää huomiota. Pidän huolestuttavana myös sitä, kuinka moni perhe on ilmaissut harkitsevansa muuttoa pois Hollolasta. Meillä ei ole vara menettää yhtään veronmaksajaa tai perhettä muualle. Pitemmittä puheitta muutosesityksenä esitän, että Tiilikankaan koulun toiminnan lopettamista lykätään. Koulun toimintaa jatketaan 1 lukuvuoden ajan 2025-2026 niin, että tuon lukuvuoden aikana asia valmistellaan kaikilta osin perusteellisesti, kaikki asianosaiset siihen osallistaen. Esitän myös, että muutos huomioidaan talousarvion käyttötalous- ja investointiosiossa. Esitys koskee kaikkia talousarvion kohtia, joihin muutos vaikuttaa. Tarkempia euromääräisiä summia ei tässä yhteydessä pystytä esittämään, koska niitä ei ole talousarviossa eritelty. Heidi Hakanen, Hollolan SDP-valtuustoryhmä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, läsnäolijat ja paikalle tulleet vanhemmat. Edellinen kunnanvaltuusto päätti Hälvälän ja Tiilikankaan koulujen sulkemisesta ja muista niin sanotuista palveluverkon sopeuttamistoimista. Päätöksen jälkeen olemme eläneet hyvin poikkeuksellisen ajanjakson ja päätöstä on syytä arvioida uudelleen. Oppilasmääräarvio on alun perinkin perustunut virheellisille oletuksille, koska muuttoliikettä ei ole huomioitu eikä oppilasmäärän väheneminen ole toteutunut päätöksen perusteena olleen ennusteen mukaisesti. Pienemmissä kouluissa on pienet opetusryhmät, jotka takaavat rauhallisen ja turvallisen oppimisympäristön. Toimiva koulu on asuinalueen keskus. Tiilikangas, Työtjärvi, Soramäki ja Länsi-Hollolan pienemmät asuinalueet ovat alueita, joissa on käytännössä melkein pelkästään suuria lapsiperheille sopivia asuntoja ja taloja. Miten käy näiden alueiden muuttoliikkeelle, kun nykyiset asukkaat vanhenevat ja lapsiperheiden palvelut ajetaan alas? Kun perhe tai tuleva perhe etsii asuntoa, on koulun läheisyys ensimmäinen kriteeri. Sanotaan, että lapset sopeutuvat, totta sekin. Osto- ja muuttopäätöksen tekevät kuitenkin aikuiset. On turha keksiä markkinointikikkoja ja sloganeita houkuttelemaan uusia asukkaita. Koulujen lakkauttaminen vähentää asuinalueen houkuttelevuutta ja koulun lakkauttamisella on negatiivisia vaikutuksia väestökehitykseen. Kunnan talouden oletettiin kehittyvän huonoon suuntaan päätöstä tehdessä. Näin ei ole käynyt. Kunnalla on varaa ylläpitää nykyinen kouluverkosto. Siihen ei vaan haluta panostaa. Tiilikankaan koulun oppilaiden väliaikainen sijoittelu muihin kouluihin ei onnistu ilman laajennus- ja tilankäytöllisiä remontteja. On vähintäänkin kyseenalaista, ovatko ne kannattavia ja järkeviä. Nyt jääräpäisesti ollaan pitämässä kiinni vanhasta päätöksestä eikä eletä tässä hetkessä. Tämä lakkauttamisvimma ei valitettavasti tule tähän loppumaan. Kylien ja asuinalueiden näivettäminen palveluita karsimalla ei perustu taloudellisiin realiteetteihin, vaan sivistykseltä nimenomaan halutaan siirtää varoja elinvoimalle ja suuriin investointeihin. Vanhemmille ei ole tarpeeksi asioista tiedotettu, eikä vanhempien mielipiteitä otettu huomioon. Tästä syystä päätöksenteko on näyttäytynyt kuntalaisille vastuuttomana. Palvelut ovat kuntalaisia varten, eikä aina pidä mennä sieltä, mistä aita on matalin. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja läsnä olevat ja verkon kautta seuraava yleisö. On käyty laaja keskustelu tänään palveluverkkoon liittyen ja en lähde toistamaan niitä asioita, joita tässä kunniakkaasti ja ansiokkaasti on jo lausuttu ja meidän kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossakin myös asiaan ja asian valmisteluun otettiin kantaa. Pyydän puheenvuoron siksi, että haluan tehdä itselleni selväksi ja ehkä myös osalle valtuutetuista sen asian semminkin, kun on tehty kannatettu muutosesitys, joka johtaa äänestykseen,
Ja koska meillä ryhmäpuheenvuorossa oli tulkittu niin kuntalakia kuin hallintosääntöä, jonka mukaan näyttää siltä, että asiaa ei voida ottaa tässä yhteydessä tässä muodossa käsittelyyn, niin haluaisin saada vastauksen, että onko tehty muutosesitys, kannatettu sellainen nyt niin, että se täyttää kuntalain ja hallintosäännön kirjaukset, jotta tehdään laillinen päätös, oli se sitten mikä tahansa. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja kaikki muut. Ensin Hälvälä ja nyt samalta alueelta Tiilikangas. Kuntastrategiassa pidetään kylät elävinä, niin kuinka kyläkoulujen lakkauttas elävöittää kyliä? Puhutaan pito- ja vetovoimasta, mikä on ongelma myös Hollolassa. Lapsiperheet muuttavat helppojen palveluiden lähelle ja koulut toimivat myös harrastustoiminnassa. Pelkästään Tiilikankaan koululla on yli 100 harrastevuoroa iltaisin ja viikonloppuisin kuukaudessa. Mihin saamme siirrettyä nämä harrastevuorot, kun kunnan kaikki liikuntasalit on nyt jo ylipuukattu? Puhutaan koulun olevan purkukuntoinen, niin mikä on muuttunut 2 vuodessa, kun kävimme tutustumassa Tiilikankaalle Hälvälän koulun lakkautuksen vuoksi? Heidi Hakanen otti todella hyviä asioita ja monet muut käydään täällä kanssa, mutta tämä mitä me kävimme hyvinvointi ja Heidi Hakanen otti todella hyviä asioita esille, mihin emme saaneet vastauksia sivistys- ja hyvinvointivaliokunnan kokouksessa. Eli kannatan Heidi Hakasen tekemää muutosesitystä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muu yleisö. Tiilikankaan koulun oppilaiden sijoittumisesta on tullut erilaisia lukuja, että paljonko se vuosi maksaa. Ja vanhempainyhdistyksen saaman tilapalvelupäällikön antaman tiedon mukaan, mikä lähetettiin meille valtuutetuille, se olisi 247 000 vuodessa, mutta kunnanjohtajan mukaan puhutaan noin 300 000 eurosta. Silloin käyttötalousmenoihin tulisi lisätä siis 150 000 euroa syyskaudelle, mutta tämän säästön voisi ottaa sieltä, mikä meillä elinvoimavaliokunnallekin tuotiin tiedoksi vasta kokouksen jälkeen, kun tämä asia oli jo käsitelty, koska sitä ei tiedetty, niin tämä säästö löytyisi varmasti sieltä 300 000 osuudesta, josta sitten jos Heinsuon koululle ei tekisi niitä tilamuutoksia, koska se on elinkaarikoulu, eli 150 000 olisi sitten Salpakankaan koululle. Ja sillä tavalla tämä ei aiheuttaisi niin suuria budjettimuutoksia, mutta sieltä investointivarauksesta, käyttötalousosasta, niin tulisi siirrellä näitä lukuja, mikä varmaan siinä Hakalan esityksessä sitten tarkennettuna tulee esille. Tämän verran ryhmyrikokous siis miettii, että miten näitä lukuja väännellään, jotta saadaan äänestys aikaiseksi, koska muuten tästä ei voi äänestää. Tämä oli tuolle Kinnarin Teemulle selvitys, että tässä käsitellään pelkkiä lukuja ja miten nämä luvut voidaan sitten tuoda sinne, niin tällä tavalla varmaan tehdään esityskerro, jos on joku muu esitys. Ja aikaisemmin meille on sanottu, niin kuin Arvila sanoi, niin Salpakangas olisi ensisijainen sijoituskoulu ja vasta sitten Heinsuon koulu olisi 4–9 ja sitä varten tämä on yllättänyt myöskin opettajat tässä koulussa, että yläkerta tulisikin suunnittelussa varata 1–4 ja sieltä kabinetista ja ruokalasta tehtäisiin ovi ja sinne sijoitettaisiin näitä eskari- ja päiväkotiryhmiä ja päiväkotikodin tuominen sinne saattaa vaatia myöskin kuljetuksia. Ja tätä tietoa kun tihkuu meille pikkuhiljaa, niin sitä monimutkaisemmaksi tämä kuvio alkaa tulla ja toivoisimme myöskin tähän päätöksentekoon jonkunlaista järkeä. Ja sitä varten tässä yhteydessä, kun näistä numeroista pitää päättää jo näin alkuvaiheessa, niin olisi järkevää antaa se mahdollisuus, että tämä suunniteltaisiin hitusen paremmin. Elinkaarikoulussa
Oltiin tekemässä hienoja elinkaaripäätöstä ja sinne ei yhtäkään seinää voitu muuttaa. Me tilattiin iso kasa hienoja, tekin istutte tosi hienossa koulussa, jossa on kalusteisiin urattu jo 4 miljoonaa euroa. Ja nyt jos me lähdetään tekemään niitä muutoksia elinkaarikouluihin, niin siellä on tämä sama, mitä varten me keskeytettiin se Hollola-talo, eli joku vetää välistä, eli me saadaan maksaa seuraavat 20 vuotta lisää siitä koulusta erilaisia tilavuokria. Eli mä jättäisin sen Heinsuon koulun sieltä suunnittelematta tai tekisin sinne pihalle jotain. Elinvoimavaliokunnassa yritettiin tehdä jopa piha-alueisiin pieniä muutoksia, niin nekin kuuluvat tähän elinkaarikoulun suunnitteluun, joten Salpakankaan koululla olisi huomattavasti helpompaa suunnitella näitä juttuja. Tämän verran viime infossa sain selville kuuntelemalla tarkasti. Ja tämä järkytti minua, koska näitä piirustuksia ei kenelläkään vielä ole. Niin kuin sanottu, niin se taisi jäädä jonkun pöydälle, jonka piti tuoda niitä piirustuksia. Eli tässä ollaan jälkikädessä. Ja sitten tuolla harrastamisessa, niin meillä on uimahalli remontussa. Ja meiltä katoaa siis liikuntasali. Meillä on tosi hankala löytää tälläkin hetkellä kaikille harrastajille tiloja, että kyllä se liikuntasali, kun siellä on täysilmanvaihto, niin vielä pärjää ensi vuonna. Et ei se koulu vanhene yhtäkkiä. 48% on aika hyvä prosenttiyksikkö. Salpakankaan koulu ehti mennä 30 tai 25 aikanaan. Kunnan virastossa tehtiin pitkän aikaa 40 ja sieltä meni aina yksi osasto kiinni kerrallaan. Että ei se vielä 48 ole vielä niin paha, ettei siellä pystyttäisi tekemään töitä. Mutta sitten jos menee siihen teippauksiin ja muihin, niin sitten kyllä koululaiset lähtee Salpakankaan koululle. Eli tällä tavalla niin tämä rupesi huolestuttamaan minullekin. Mä kuvittelin, että tässä olisi ollut vähän parempi suunnitelma, mutta tässä ei nyt osoittautunut sen tiedon varalta, mitä valtuutetuille on, niin tämän parempaa suunnitelmaa. Ja pitkin hampain olen tekemässä tätä muutosta. Olisin toivonut alueelle korttelikoulua 0–2 ja isoa suunnitelmaa siitä, että sinne saataisiin lisää purettuja asuntoja ja nytkin tulee 50 rivitaloasuntoa. Sinne että olisin toivonut enemmän tällaista, että oltaisiin kaavoitettu aluetta ja saatu sinne se pieni korttelikoulu sinne päiväkodin, vaikka Soramäen päiväkodin tai jonkun yhteyteen, jolloin olisi ollut ne palvelut siellä ja isommat olisi pystynyt sinne Heinsuon koululle, että tämä olisi ollut mun toive. Mutta tällä hetkellä meillä ei ole isompia kaavoitussuunnitelmia ja rakentaminen on jäissä ja sillä tavalla meidän täytyy seurata. Valitettavasti näin tällä hetkellä. Toivon, että saadaan siis kunnollinen esitys tästä, mutta näillä saatesanoilla joudun puoltamaan tätä Hakasen esitystä, kun ei parempaakaan ole. No, aluksi mä haluan kiittää tietysti kuntalaisia palautteesta, jota on tullut reilusti, mitä kaikki me olemme saaneet. Palaute vahvistaa sitä tosiasiaa, että kunnan toiminnassa on huomattavasti kehitettävää. Olen hyvin monissa asioista samaa mieltä ja jaan sitä huolta, mitä tässä on tullut. Ja kuten tässä on todettu, tästä tiedottamisesta on virhe tiedottaa, jos ei ole tiedotettavaa. Ei voi tiedottaa sellaisista asioista, mistä ei ole päätetty tai mihin ei ole poliittista näkemystä. Tai kuten valtuutettu Arvila kertoi tätä tarinaa Heinsuon koulusta, kun ei ole päätöksiä tehty, että tämmöinen suunnitelma on olessa, niin silloin ei voida tiedottaa, että semmoisia on. Virkamiestiedottaminen pitäisi olla erittäin selkeää, mikä ei jätä semmoista ylimääräistä hässäkkää siihen. Nyt me ollaan kaikki ihan sekaisin, että missä me mennään. Kuntastrategiassakin luvataan, että ollaan hirveän tulevastaitoisia, kehitetään toimintaa vastuullisesti, ollaan hirveän arvostavia. Asioiden ratkaiseminen alkaa siitä, kuinka suhtaudumme toisiimme. Palveluverkkomuutokset ovat varmasti meistä kaikista kaikki vaikeimpia päätöksiä, kaikki ahdistavimpia päätöksiä. Me koskettavat isoa osaa kuntalaisia ja näkyvät palveluiden muutoksena.
Päätöksiä palveluverkon suhteen on täälläkin tehty aina aikanaan pakon edessä. Kuntatalous on ollut vaikeuksissa, oppilasmäärät ovat olleet laskussa ja päätöskohteeksi joutuneet koulut ovat olleet muun muassa elinkaarensa päässä vaatien jatkuessaan isoja investointeja ja sitä myötä myös pitkää sitoutumista. Tässäkin valtuustossa on huomattu, että ei näille päätöksille tule koskaan sitä oikeaa päivää, jolloin kaikki oli sitä mieltä, että nyt tämä koulu pitäisi laittaa kiinni. Se on tässä todettu. Aina on selvitettävää, aina on mietittävää. Ainoastaan ne tilanteet, mitä nyt onneksi ei ole ainakaan minun ollessani tässä, että jos oikeasti kaikki siellä koulussa tulee oireita, lapset oireilee tai käy jotain muuta, että siellä koulussa ei kerta kaikkiaan voi olla. Sain kuulla hetki sitten tosiaan puheenvuoron ja nyt useampiakin puheenvuoroja tarpeesta jatkaa Tiilikankantukoulun toimintaa. Me kaikki täällä ollaan varmasti turhautuneita, kuinka suunnitelmat lasten seuraavasta koulusta tai koulupolusta on vielä auki. Tämä on ihan varmasti näin. Mutta miten me sitten tämmöisessä tilanteessa taas ollaan? Viime keväänä tosiaan hyvinvointivaliokunnassa oppilaaksiottoalueesta määritelmä oli päätöksenteossa, se palautettiin valmisteluun. Lopulta lokakuussa tehtiin päätöksiä. Samalla päätettiin poistaa palvelualueen suunnitelmasta tekstivaltuuston tekemästä päätöksestä lakkauttaa Tiilikankaan koulu. Valmistaja valmistelee, päättäjät päättää, on täällä monesti kuultu sanonta, jota kuullaan toistettavan. Mutta nyt sitten ollaan taas täällä valtuustossa ihmettelemässä, että miten ollaan taas tämmöisessä tilanteessa, miksi ne suunnitelmat nyt ei olekaan valmiina, kun pitäisi tehdä päätöksiä. Kyllä me nyt mun mielestä ihan vähän itsekin ollaan vaikutettu tässä näiden päätösten venymiseen. Ainakin me ollaan hankaloitettu virkamiesten työtä, ei ne tiedä mitä tämä valtuusto toivoo tai haluaa. Eli nyt ollaan käsittelemässä talousarvioa ensi vuodelle. Tätä kokousta ennenhän on ollut valiokuntien käsittelyt, kunnanhallituksen käsittelyt kertaa 2. Siinä on useampi foorumi, missä näitä asioita on käsitelty tai olisi voinut käsitellä. Nyt kun on puheenvuoroja kuunnellut, niin kyllä minulla tulee tunne, että ainakin osittain nämä foorumit on kyllä jätetty käyttämättä. Ollaan taas niin kuin kaikki ihan eri tiedoilla täällä valtuuston kokouksessa ja ihmetellään, että miten me ollaan ja toinen sanoo toista ja toinen sanoo toista. Itsekin olen istunut kunnanhallituksessa, olen edellisellä kaudella istunut hyvinvointivaliokunnassa. Nämä prosessit on jollain tapaa tuttuja, mutta sitten kun tullaan valtuustoon, täällä kuullaan se esitys, että mitä esitetään, niin kyllä se niin kuin tosi vaikeaksi tämän tekee tämän päätöksenteon. Jotenkin olisi ihan hirveän arvostavaa, jos kaikkia kohtaan, kun tiedettäisiin vähän etukäteen, että mitä me ajatellaan ja keskusteltaisiin kesken. Nyt on tehty esitys, onko tässä käytetty minkä verran virkamiesvalmistelua, onko tämä esitys tai onko tässä esityksessä niin kuin toteuttamiskelpoisuutta, pystyykö sitä koulua jatkamaan. Jos pystyy, niin mitä se vaatii. Tämä prosessi on nyt jäänyt mulle ainakin vähän epäselväksi. Mutta ehkä se pääpointti on nyt tässä puheenvuorossa se, että tässä on nyt monta vuotta puhuttu, että tämä meidän päätöksentekokulttuuri on niin kuin hyvää, mutta kyllä silloin kun tulee vaikeita asioita päätettäväksi, ne on kaikille meille vaikeita asioita, niin kyllä mä oon huomannut, että tämä kulttuuri ei ole kyllä niin kuin hyvä. Tarvitaan tähän jonkinlaista muutosta.
valmistelijat valmistelee, päättäjät päättää. Kyllä. Mutta silloin kun tehdään poliittisia päätöksiä, niin valmistelijan pitää tietysti jollain tapaa aistia, mihinkä poliittisiin päätöksiin on valmiutta. Ja kyllä päättäjäkin pitää pystyä parempaa. Kyllä niin kuin niissä foorumeissa, mitä meillä on, niin niitä kantoja pitää pystyä tuomaan esiin muuallakin kuin täällä valtuuston kokouksessa. Ja kyllä meidän, tai no, ketä on ensi kaudella täällä valtuustossa, niin varmasti pitää miettiä, että jos me ollaan joka kerta saman asian edessä, että me ihmetellään täällä valtuustossa, kun kukaan ei tiedä mistään mitään. Kyllä meidän varmasti pitää jollain tapaa vähän lisätä jotain iltakoulua tai jotain, missä niin kuin asioissa päästään niin kuin perille. Että tämähän näyttää ihan niin kuin todella ihmeelliseltä, että me täällä kaikki ihmetellään, että mistä nyt edes päätetään. Ja ei tietysti päätöstä ei tarvitse olla yksimielisiä, riittää, että päätöksessä on enemmistö, mutta kyllä näissä prosesseissa on huomattavasti kehitettävä. Ja tässä kumminkin, niin ei tässäkin Tiilikankaan koulussa, niin ei tässä niin kuin aikaa niin kuin vatuloida, että pitäisi tehdä jommin kummin tämä päätös. No, kyllä mua vähän hävettää täällä niin kuin nyt tänään ollaan, mutta katsotaan, miten tämä sitten jatkossa menee. Mutta tosiaan ei täällä kukaan halua näitä päätöksiä tehdä, ja tässä nyt on puhuttu taloudesta. Hollolan kunnan talous ei kaadu siihen, että mitä Tiilikankaan koululle jatkuuko se vai eikö se jatku. Kiinteistön tila, siitä tehtiin se päätös silloin, että Hälvälästä siirrytään Tiilikankaalle. Ei se tila varmasti parempaan suuntaan ole mennyt, ei se varmasti huonompaan suuntaan ole mennyt. Mutta sitten jossain vaiheessa niin kyllä ne vastuut kasvaa sitten siinä. Et siellä tehdään välttämättömiä toimenpiteitä, mutta et missä vaiheessa ja minkälaisia riskejä me voidaan ottaa sitten lasten terveyden suhteen. Et nyt tämä on mennyt hienosti tähän asti, mutta kyllä minua niin kuin alkaa pikkuhiljaa hirvittää, että se on kumminkin elinkaarensa päässä. Siellä on tehty rakennusvirheitä. Kunnan virkamiehet on hienosti hoitanut, että siellä on pystynyt olemaan lapset, mutta se, että kyllä minua se tulevaisuus hirvittää, enkä mä niin kuin pysty siitä ottamaan vastuuta, jos täällä virkamiehetkään ei pysty sitä ottaa vastuuta. Että kyllä se niin kuin, ja sit, jos siellä jatketaan, niin kyllä se niin kuin hintalappu sitten pitää olla, mutta kyllä minua hirvittää vähän tämä keskustelu. Ja sitten se, että niin kuin ne foorumit jätetään käyttämättä, mitä meillä on. Kiitos, ei muuta. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. No ensin pitää todeta, että mä jotenkin löydän itteni jotenkin puhumassa useampana vuotena aika paljon jotenkin samoista asioista. Ehkä se myös kertoo siitä, että meillä suurin osa asioista hoidetaan niin hyvin, että olen kokonaisuutena ylpeä hollolalainen ja tämä on niin kuin jotenkin tuntuu vaan olevan tässä sellainen yksi poikkeava teema, että voi tietenkin johtua siitä, että se on myös aihepiiri, joka itseä kiinnostaa ja sitten siihen tulee aika paljon käytettyä energiaa, että haluaisi kaivaa perustellusti esiin ja nyt ehkä kuvaisin sanoilla harmitus, ehkä jopa surullinen tai hämmentynyt, että me ollaan tällaisessa tilanteessa tässä. Se ensimmäinen hämmennys on se, että nyt jotenkin me ollaan tämän oppilasmäärän kanssa niin kuin me oltaisiin housut kintussa, että me ei vieläkään tiedetä, mitä me tehdään, ja se jotenkin tuntuu, että se on yllättänyt. Ja no, luulisin, että kaikki jo muistaa, että mä oon jankannut tästä oppilasmääräennusteista. Jo ennen kuin olin valtuutettuna, niin pyrin aktiivisesti tuomaan esiin, että nyt me ollaan tekemässä näitä kouluverkostopäätöksiä siinä vaiheessa jo 5 vuoden päähän eteenpäin ennustemallilla, joka historiallisesti on helppo ollut sanoa, että se ei ole yhtään hyvä toimiva ennustemalli tässä Hollolassa.
me oltaisiin ihan hyvin, mä en ollut mikään selvennäkijä, kun mä yritin sitä sanoa, että tämä ei tule millään todennäköisellä toteutumaan, niin kuin me silloin, minkä perusteella päätökset tehtiin. Silloin hyvin vahvasti julistettiin, että meillä on mahdollisuus tehdä tämä päätös, kun me tiedetään, että meillä on 500 oppilasta vähemmän. Ja se on ollut, olen tuonut sitä joka vuosi esiin, että kuinka ne poikkeaa niistä ennusteista, mitä tehtiin. Ja tämä on ollut mun mielestä meillä kaikilla tiedossa koko ajan, että meillä ei olekaan nyt se 497 oppilasta vähemmän, mikä oli sen päätöksen perusteena, vaan meillä on 237 oppilasta vähemmän. Siellä on se nyt 260 oppilaan verran muutosta. Ja kun tämä on ollut meillä tiedossa koko ajan, ensinnäkin me oltaisiin voitu jo, kun me oltaisiin niin kuin tämä tunnustettu silloin alussa, niin me oltaisiin voitu tehdä todennäköisesti parempi suunnitelma, joka ei perustu siihen, että meillä voidaan 5 vuoden päästä sulkea koulu, kun meillä on tilaa. Mun mielestä me oltaisiin ihan hyvin voitu silloin jo todeta, että meidän pitää tehdä jonkunlainen erilainen suunnitelma. Mutta sitten myöskin, että tämä kehityskulku on näkynyt vuodesta toiseen. Että se tulee olemaan tämän suuntainen tilanne sit siinä vaiheessa, kun nämä on ajankohtaisia nämä pistää toimeenpanoon. Ja Hälvälän koulun kohdalla olin tyytyväinen, että saatiin se vuosi lisää. Se antoi Tiilikankaalle pelivaraa. Siellä menisin sanoa onneksi, perun. Ei onneksi, vaan siellä oli myös sitten samanaikaisesti kääntynyt lapsiperheiden nettomuuttoliike negatiiviseksi. Ja sen seurauksena siellä olikin enemmän tilaa siellä koulussa kuin mitä oli ennustemallin mukaan, sen oppilasmääräennusteen mukaan oletettu. Ja siellä oli muuttanut lapsiperheitä pois. Siinä vaiheessa, kun Hälvälän koululaiset siirtyi sinne, niin siellä olikin tilaa. Siellä oli muistaakseni melkein 20 oppilasta vähemmän. Enkä mä ainakaan muulla sitä ymmärrä kuin sillä, että sieltä on siis muuttanut lapsiperheitä pois. Sille saatiin puristettua Hälvälän oppilaat siinä vaiheessa. Mutta yhä tämä sama tilanne oli tiedossa, että meidän niin kun, oppilasmääräkehitys ei tue tätä meidän aikataulua. Sitten toinen on se, että ainakin itse omasta mielestä nyt tämä hyvin sopii tähän Markkolan puheeseen. Mun mielestä se kuvaa hyvin tätä tilannetta. Vuosi sitten yritin siitä lähin aktiivisesti lähteä ajamaan sitä, että nämä tiedot olisi kiva saada aikaisemmin. 3 vuoden takaisesta valtuustokokouksesta mä en usko, että kellekään jäi oikein niin kuin hyvää fiilistä siitä, että me oltiin tällaisessa samassa tilanteessa talousarviokokouksessa vääntämässä siitä, että mitkä tiedot on oikeita, mitkä on vääriä, mihin luotetaan, ja sitten joudutaan siinä vaiheessa arvioimaan, että ruvetaanko me tekemään kouluverkostopäätöksiä liittyen talousarvioon. Silloin mä luulin, että silloin opittiin, että pitäisi käydä nämä keskustelut ja selvitykset hyvissä ajoin aikaisempaa. Niin mä rupesin vuosi sitten jo, muistan niin kuin viime vuoden puolella sanoin sivistys- ja hyvinvointijohtajalle, että oikeasti näillä asioilla pitäisi olla kiire, me tarvitaan tietoa. Vanhemmat rupesivat siinä vaiheessa aktiivisemmin osoittamaan, tuomaan esiin sen, että heillä on huoli, kun ei ole tietoa. Niin nyt me ollaan 11 kuukautta myöhemmin tilanteessa, missä me ei vieläkään tiedetä, mitä me ollaan päättämässä. Siis mä tein valtuustoaloitteen kesäkuussa, kun mä oletin, että tiedot tulisi hyvinvointivaliokunnan kautta keväällä, mutta sitten kun se tieto lopulta tuli, että ei tullut, yritin kirittää tätä valtuustoaloitteella, että me saataisiin esimerkiksi valtuustoseminaariin keskustelu tästä asiasta. Sitä ei tullut. Siis se, että jos Markkola sanoi, että pitäisi olla näitä iltakouluja tai muita, niin kyllähän meillä olisi ollut mahdollisuuksia, mutta mä en ymmärrä, miksi niitä ei ole tuotu mihinkään keskusteluun. Meillä on ollut ainoastaan nyt yksi valtuustoinfo tässä nyt muutama päivä sitten, jossa tätä esiteltiin. Ja sitten tämä tieto, mikä tihkuu, on myöskin taas kertaalleen yhtä hämmentävää. Tiedot on keskenään ristiriitaisia. Eli tihkuu tietoa, niin kuin, että esimerkiksi mitä valtuustoinfossa kerrottiin koulun kunnosta. Siihen vaiheessa oli jo iskostunut sana purkukuntoisuus. Mulle ei ole kukaan selittänyt, mitä tarkoittaa purkukuntoisuus. Tarkoittaako se nyt sitä, että siellä on peruskorjausaste 48%? Onko se sama nyt tässä yhteydessä, mikä on nyt jotenkin otettu käyttöön, että se sana vilisee täällä purkukuntoisuus, mutta mulle ei ole kukaan avannut auki, mitä se tässä yhteydessä tarkoittaa. Ja esimerkiksi siellä valtuustoinfossa
yritin kysyä, mutta mun mielestä mä en saanut vastauksia siihen, että mikä siellä on se turvallisuusriski tällä hetkellä. Ja jos siellä on, niin mä olisin toivonut, että mä saisin selkeän kohdistetun, mikä siellä uhkaa oppilaiden turvallisuutta. Ja mä en ole omasta mielestä saanut siihen vastausta. Eli on puhuttu rakenteisiin liittyvistä riskeistä, esimerkiksi just putkien rikkoutumisesta, joka uhkaa varmaan meidän kaikkia kiinteistöjä enemmän tai vähemmän. Nyt siis täällä nyt yhdessä puheenvuorossa puhuttiin jo homeesta. Onko siellä hometta? Mistä tämä tieto on tullut? Koska meille ei ole ainakaan esitelty, vaan toisessa puheenvuorossa sanottiin, että ei ole tullut 2023 vuoden jälkeen sisäilmaoireilmoituksia oikeastaan yhtään. Sitten vielä viitattiin valtuustoinfossakin parin valtuustetun puheenvuorossa, että on näytetty kuvia kauhean näköisestä lahosta katosta. Ja jotenkin yhdistetty se, että siellähän katot voi romahtaa lasten niskaan. Mistä tämä tieto on? Tätä ei ole valtuutetulle esitetty. Taas joillekin ilmeisesti kunnanhallituksessa ja jossain keskustakortteli kehittämisryhmässä on siis esitelty jotain muita yksityiskohtia, mitkä on jätetty kuitenkin valtuutetulle esittelemättä. Mutta kuitenkin ne on ilmeisen relevantteja, koska useimmissa puheenvuoroissa vilisee sanat kattorakenteet tai purkukuntoisuus. Niin tämä on niinku todella hämmentävä kokonaisuus. Kun ainoastaan tämä kattorakenneasia, mitä mä oon pyrkinyt olemaan mahdollisimman tarkkaan kartalla, että mitä siellä on. Kun siellä esimerkiksi, kun omakin lapsi siirtyi sinne Hälvälän koulusta toissa kesänä, ja silloinhan vanhemmat vaati sieltä kuntokartoituksen, koska siinä oli huolta siitä, että onko se kunnossa. Ja silloin sieltä tosiaan löytyi ainakin, siis mä oletan, että nämä kuvat viittaa siihen, mitä mä en ole kyllä nähnyt. Eli silloin siellä oli Polygon tekemässä sen kartoituksen ja kuvasivat, kun sieltä paljastui kattoikkunoiden alta, että siellä oli rakennevika kattoikkunoissa, jonka seurauksena sinne oli jo vuosien ajan päässyt kosteutta sinne kattoikkunoiden kohtaan ja siellä oli ihan lahot rakenteet. Tosin pitää lohduttaa, että jos joku säikähti, että siellä oli oppilaat vaarantuneena, siellä on ontelolaatat sen alapuolella, mun tietääkseni. Se ei olisi mennyt lasten niskaan siellä ruokalassa se rakenne kuitenkaan. Mutta ne silloin korjattiin. Mä en tiedä nyt, mikä on tämä kattouhka, mistä nyt puhutaan. Sieltä silmämääräisesti tarkastettiin muiden kattorakenteiden kunto, todettiin terveeksi. Mutta en tiedä, voi olla, että se ei tähän liitykään. Osa taas sanoo, että joo, kyllä se on tiedossa, että se on niin kuin vanha asia, mutta täältä tulee vaan niin hämmentäviä kommentteja, jotka on keskenään ristiriidassa tästä koulun kunnosta. Ja sitten just tällaisia asioita, että mun ymmärtääkseni siellä ei ole sisäilmaongelmat, ei ole sillä tasolla, että siellä olisi pitänyt ylipaineistaa niitä tiloja, mikä on yleensä se toimenpide siinä vaiheessa. Putkivuotoja on. Mun ymmärtääkseni, toki en ole ihan varma, mutta mun käsitys on, että siinä on ne keskuskäytävän runkoputket jo joskus vaihdettu komposiittiin. Siellä on varmasti isoa riskiä aiheuttavia kupariputkia niissä huoneissa, ja yksi muistaakseni niistä aiheuttikin pistevuodon jo viime lukuvuonna. Se ei kylläkään siis pysäyttänyt koulun toimintaa päiväksikään, se vuoto. En tiedä siis, jos puhutaan, joissain puheenvuoroissa sanotaan, että me ei voida, koska me ollaan hyvinkin helposti tilanteessa, että me ollaan koko koulu evakkotiloissa. Niin mä mielellään kuulisin, että mikä on se skenaario, missä tämä tapahtuu ja kuinka todennäköinen se on. Mutta joo, ei ole yhtään niin kuin ideaalitilanne. Mä tiedän, että se olisi parhaassa tapauksessa ollut jo peruskorjausvaiheessa 5 vuotta sitten. Toivon, että me oltaisiin varauduttu tähän tilanteeseen hyvissä ajoin, nähty, että me ollaan tällaisessa tilanteessa. Tai sitten muussa tapauksessa toivoisin, että meillä olisi sellainen huojentava tieto, miten tämä asia tullaan hoitamaan. Eli tämä Markkolankin sanoi, että valmistelijat valmistelee ja päättäjät päättää. Mutta onko tässä nyt valmistelijat valmistellut? Niin. Mutta mä en ainakaan tiedä nyt tätä talousarvioa hyväksyessäni, että olenko mä päättämässä jotain
nimenomaan piilopäätöksiä, mitä Arvila puheenvuorossaan toi esiin. En tiedä. Mä en tiedä, mitä mä oon tekemässä, kun mä hyväksyn tämän talousarvion. Mä en tiedä, seuraako siitä silleen, että valtuusto on samalla siunaamassa Heinsuon muuttamisen yhtenäiskouluksi. Tai mä en tiedä, minkä mä oon niin kuin samalla, liittyykö tähän nyt se, että sen jälkeen kuullaan seuraavaksi, mihin oppilaat siirtyy ja millä tavoin. Mä en tiedä, miten erityisoppilaat mikä heidän opintopolku tähän muutokseen liittyen tulee olemaan. Ja kuitenkin vaikuttaa, että tämä kaikki nyt jotenkin kytkeytyy tähän talousarviopäätökseen, mitä me ollaan tekemässä. Niin ehkä se alku siitä, että harmittaa, koska olisin todellakin toivonut selkeyttä, että mä tietäisin, mitä mä oon päättämässä. Ja esimerkiksi tällaiset keskustelut ei liittyisi talousarviokeskusteluun. Ja kuitenkin asia on sitä koko luokkaa, että niin kuin yhä kuitenkin silti hämmentää se, että jos viitataan, että valtuusto on jo siis edellinen valtuusto ennen omaa kautta, niin tehnyt kaikki tarvittavat päätökset tämän asian suhteen. Ja tämä on kuitenkin siis valtaosa meidän Hollolan kuntalaisista ja varsinkin lapsiperheistä koskettava asia. Niin miten tässä ei nyt olekaan mitään sellaista, mitä meidän tarvitsisi enää päättää? Varsinkin tilanteessa, jossa siis tämä oppilasmäärän ennusteesta poikkeaminen on kuitenkin merkittävä. Niin ihan pohjautuen siihen, että koska en tiedä, mistä on päättämässä, niin on valtuutettu Hakasen muutosesityksen kannalla, koska tarvisin enemmän tietoja tähän päätöksenteon tueksi. Ja toivon, että niitä aikalisällä saadaan. Kiitos. Elikkä koulun lopettaminen on aina ikävä päätös, ja se on päätös, joka tehdään, kun se on pakko tehdä. Et ei sitä tehdä huvikseen, eikä kiusaksi, eikä myöskään pelkästään rahan vuoksi. Et siinä on pakko ajatella vaikutusta suurempaan kokonaisuuteen. Ja tässä toistan edellisiä puheenvuorojakin, mutta palveluverkko tuli edellisen valtuuston päätettäväksi, kun piti aloittaa moniosainen talouden tasapainotusohjelma. Ja tämä samainen valtuuston päätös linjasi, että palveluverkkoa tulee supistaa 5 yksiköllä. No tämän enempää en mene siihen prosessiin, mutta siinä tasapainotusohjelmassa jouduttiin tekemään esitys Hälvälän koulun loppumisesta. Hälvälän koulun olisi pitänyt tehdä silloisen tiedon mukaan noin 7-8 miljoonan euron investointi, kalusteet mukaan lukien. Ja tämän summan kiinnittäminen Hälvälän kouluun oli ainakin itselleni sellainen sinetti, että jouduin puntaroimaan asiaa ja en voinut uhrata muita Hollolan kyläkouluja, varsinkin kun Hälvälä sijaitsi lähellä Tiilikangasta ja kuntakeskuksen 2 muuta koulua. No, Tiilikankaan koulun kohdalla oli sama asia. Katsottiin, että Tiilikankaan koulu on sen verran paremmassa kunnossa, että ensiavulla, tekohengityksellä saataisiin sitä pidettyä tämän 2425 lukuvuoden loppuun. Sen jälkeen laskeva oppilasennuste antaisi tilaa näiden 2 lopetetun koulun oppilaiden mahtumisen ja siirtymisen Salpakankaan ja Heinsuon kouluille. Ja mikäli koulu jatkuisi turvallisesti pidempään ja nimenomaan turvallisesti pidempään, vaatisi se nykytiedon mukaan 6-7 miljoonan euron investoinnin. No, Paimilan koulu oli myös tällä lakkautuslistalla. Se saatiin valtuuston päätöksellä pidettyä palveluverkossa edelleen, koska koulu on hyväkuntoinen, ei vaadi suuria investointeja ja myös se monipuolinen ympärivuotinen käyttö tukivat koulun jatkumista. Nyt meillä on tilanne, että oppilasmäärien lasku ei ole toteutunut niin jyrkästi kuin arvioitiin silloin 2020. Mutta kunnan rahamäärät, muun muassa valtionosuudet, vähenevät koko ajan, samoin maksutuotot, ja esimerkkinä mainitsen tässä varhaiskasvatuksen. Ne pienenee koko ajan, kun päivähoidon maksurajat nousee, jolloin päivähoidosta perheeltä kerättävät maksut pienentävät summaa. Nollamaksuluokkaan kuuluvia on koko ajan enemmän. Päivähoidon tarve ei kuitenkaan ole vähentynyt.
Viime kesänä 5 päiväkodin piti olla auki koko kesän, kun hoidon tarve oli niin kova. Nämä lisäävät muun muassa palkka- ja ruokamenoja. Kuntien lakisääteisiä tehtäviä on edelleen aivan huikea määrä, useita satoja. Tarkempaa lukua en tiedä, muutama vuosi sitten se oli noin 600. Ja kun rahan tulee riittää tulevaisuudessa myös kyläkoulujen oppilaisiin, on pohdittava tarkkaan, mihin meillä panostetaan. Se, että oppilasmäärät ovatkin laskeneet ennakoitua vähemmän, niin se on tuonut meidän kuntaan tällaisen positiivisen ongelman. Onko meillä lapsia liikaa? Ei todellakaan. Tiilikankaan koulun 200 oppilaan sijoittuminen ensi syksystä lähtien 2 kuntakeskuksen kouluun tuo tila-ahtautta molemmille kouluille. Ja tämän ongelman pullonkaulan kesto on 2 lukuvuotta. Ahdasta tulee olemaan, mutta opetusjärjestelyillä, mahdollisilla lisäluokkatilajärjestelyillä, myös ilman remontteja saadaan oppilaat mahtumaan. Ammattitaitoiset opetuksen järjestäjät saavat muun muassa lukujärjestyksillä suunniteltua oppilaiden mahtumisen molemmille kouluille. Kun otetaan vielä käyttöön, mikä täälläkin on nostettu esiin, tämä Heinsuon koulun 5-9 luokkalaisiin panostus, tulee Salpakankaan koululle tilaa enemmän Tiilikankaalta siirtyville oppilaille. Tiilikankaan koulun loppuminen tulee joka tapauksessa vaatimaan lisäresursseja opetuksen ja oppimisen tukemiseen. Ja siihen valtuutettujen tulee olla valmiita myöntämään tarvittaessa lisäbudjetilla lisärahoitusta jo lähitulevaisuudessa. Talousarvion tässä, mikä käsitellään päätösehdotuksen kohdassa 4, sanotaan, että edellytetään, että vuoden aikana tehtävien talousarvion muutosten kate haetaan ensisijaisesti palvelualueiden talousarvioiden tai laajemmin kunnan talousarvion sisältä palvelualueiden välisillä sisäisillä siirroilla. No, tämä 300 000 euroa, mikä nyt tässä on noussut esiin moneen kertaan, on varattu elinvoimavaliokunnalle Tiilikankaan koulun oppilaiden siirtoon liittyviin oppimisen järjestämiseen tilojen suhteen. Pidetään tämä 300 000 euroa kuitenkin tässä budjetissa, mutta siirretään se sitten tarvittaessa sivistyksen ja hyvinvoinnin palvelualueelle. En lähtisi sitä sieltä poistamaan, koska se on kuitenkin kokonaistalousarvio. Koulun lakkautus on aina tunteita herättävä, ja varsinkin jos ei ole ollut tekemässä alkuperäistä päätöstä, niin on mielestäni vaikea nähdä kokonaisuutta, mikä siihen on johtanut ja mihin se johtaa, ja silloin tunteet saavat helpommin vallan. Ja minä päättäjänä joudun tekemään myös ikäviä päätöksiä. Kun ikävälle päätökselle on perustelut ja niiden vaikutukset kuntalaisiin, olen myös itselleni perustellut, on helpompi myös ajatella demokraattisesti ja seisoa oman päätöksensä takana. Olemme saaneet yhteydenottoja Tiilikankaan koulun vanhemmilta. Enemmän on tullut niiltä, jotka haluavat Tiilikankaan koululle jatkoaikaa, mutta olen saanut myös niiltä hiljaisemmilta vanhemmilta, jotka ovat hyväksyneet Tiilikankaan koulun loppumisen ja lastensa koulun vaihtumisen. Heidän viestinsä on se, että kyllä meidän lapset sopeutuvat koulun vaihtoon, kun tutut luokkakaverit ja opettajat siirtyvät mukana. Valitettavasti näiden hiljaisten vanhempien ääni tahtoo nyt jäädä huomioimatta tässä rummutuksessa. Vappusatasia olisi mukava jakaa, varsinkin näin vaalien lähestyessä, mutta sille tielle ei oma etiikkani ole koskaan johdattanut. Tiilikankaan koulun kunto ei ole parantunut riittävästi tekohengityksestä huolimatta, vaan päinvastoin. Valitettavasti nyt ollaan siinä tilanteessa, ja heitän tällaisen vertauskuvan, että se on kuin laittaisi lapset heikoille jäille kulkemaan. Jää saattaa kestää koko matkan, tai se saattaa pettää kesken matkan. Ja mihin ne kouluun ne 200 lasta sitten äkisti sijoitetaan? Tässä tilanteessa on ajateltava ja toimittava ennakoiden. Tässä tilanteessa on ajateltava myös niitä vanhempia ja lapsia, jotka eivät halua jäädä rapistuvaan Tiilikankaan kouluun enää. Tässä tilanteessa
on myös nähtävä meidän kyläkoulut, joista tulee pitää jatkossa hyvää huolta. Siksi en missään nimessä uskalla puoltaa Tiilikankaan koulun jatkumista yhtään pidempään kuin alkuperäisen valtuuston päätöksen mukaan tämän kuluvan lukuvuoden loppuun. Ja sitten kun täällä on tullut kysymyksiä siitä, että on epäselvää, mihin ne oppilaat sijoittuu, mihin ne mahtuu, niin tämä muutosehdotus 1 lukuvuoden jatkoaika ei se tuo apua oppilasahtauteen. Ja Tiilikankaan koulun oppilaiden sijoittuminen koulun loppumisen jälkeen määräytyy valiokunnan lokakuussa tekemän päätöksen mukaisesti. Päätimme silloin oppilaaksiottoalueista. Muodostimme Salpakankaan alueelle 1, joka pitää sisällään Salpakankaan koulun, Heisuon koulun, Tiilikankaan koulun ja Hälvälän koulun oppilaat. Eli kun täällä pohditaan, että mikä koulu se sitten on, tarvitaan lisäaikaa, että saadaan selvyys, valtuutetut tarvitsevat selvyyden, mihin oppilaat siirtyvät koulun loppumisen jälkeen, niin vastaan tässä myös vanhemmille samalla, eli se on joko Heinsuon koulu tai Salpakankaan koulu. Ja tämä katsotaan oppilaiden, ryhmien, opetuksen mukaan, rehtorien, oppilashuoltohenkilöstön ja opettajien toimesta. Tämä on heidän tehtävänsä ja tämä tehdään ajallaan, kun nähdään esimerkiksi ekaluokalle ilmoittautuneiden määrä. Ja mä toivoisin, että tämä nyt sitten ei aiheuta sellaista, Niipalalla oli tosi paljon kaikkia kysymyksiä, mutta se, että meidän pitää myös, kun päätös on tehty Heinsuon koulun 5-9 koulusta ja Salpakankaan koulun 1-9 koulusta, alkuluokkatoiminta aiheuttaa omat kuvionsa Hollolaan ja silloin esimerkiksi Heinsuon koululle ei voida alkuluokkatoimintaa sijoittaa, siellä ei ole päiväkoti, siellä ei ole varhaiskasvatusta, niin ettei enempää lähdettäisi sekoittamaan tätä pakkaa, niin annetaan me ollaan tehty päätökset tai edelliset valtuustot on tehnyt päätökset, niin annetaan sitten näiden päätösten mukaan virkamiesten toimia sen mukaan, miten he oman ammattitaitonsa mukaan sen katsoo. Ja mä toivon, että maltti on valttia myös tässä ja odotetaan oikeasti se, että katsotaan se oppilasaines niin sanotusti, mihin se laitetaan. Tämä aiheuttaa ilmeisesti hilpeyttä vanhempien keskuudessa, ja toki saa se aiheuttaakin minua, että tämä ei kovasti naurata. Tämä on minusta tosi ikävä juttu, että on isoja kysymyksiä, on pienempiä kysymyksiä myös valtuutetuilla, eikä olla tietämässä, mistä päätetään, mutta kuinka tarkasti tarvitaan tietää, mihin Tiilikankaan koulun 1A-luokan oppilas sijoittuu. No se sijoittuu Salpakankaan koululle. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ensiksi haluan kiittää valtuutettu Aki Markkolaa hyvästä ja paikalleen osuvasta analyysistä Hollolan poliittisen päätöksenteon kunnosta vaikeissa asioissa. Ja valtuutettu Pia Saloa siitä, että hän kertoi meille sen, mitä tulee tapahtumaan, jos tuo Tiilikankaan koulu lakkautetaan. Minä olen luottanut ja luotan siihen, että asiat hoituvat, virkamiehet hoitavat oppilaat sinne, mihin oppilaat kuuluvat. Valtuutettuna en ole ollut hirveän utelias tietämään, mihin kukin lapsi menee kouluunsa. Valtuuston rooli ei mielestäni liity näihin yksityiskohtiin, vaan kunnan strategiseen ohjaukseen. No, tässä nämä kiitokset ja sitten totean, että politiikka on tällaista. Meille tulee päätettäväksi valtuuston asioita, täällä voidaan tehdä muutosesityksiä, meidän on niistä äänestettävä. Ja se mitä toivon on oikeastaan se, että minusta ei koskaan tulisi katkeraa ja kitkerää valtuutettua. Ehkäpä vaalitkin ratkaisevat sen asian. Mutta
joka tapauksessa, kun me äänestämme näistä kysymyksistä, jokainen äänestää oman ymmärryksensä ja oman tuntonsa mukaisesti, ja varsinkin tässä tapauksessa puutteellisin tiedoin. Voi sanoa hyvinkin puutteellisin tiedoin, jos ajatellaan niitä kaikkia puolia, mitä täällä on esille tuotu. Siinä on varmaan monia syitä, miksi nämä tiedot ovat puutteelliset, kun tätä asiaa ei ole ilmeisestikään kovin laajasti ainakaan alemmissa, ei valiokunnissa eikä kunnanhallituksessa käsitelty, niin silloinhan tämä valmistelu ei ole tuonut meille varsinaisesti lisätietoa tähän asiaan. Ja joudumme nyt sitten olemaan tällaisessa vähän niin kuin sumussa. Se sumussaolo ei kuitenkaan tarkoita sitä, että meidän täytyisi tehdä päätös, joka on yhtä sumea kuin tämä keskustelu ja ajatukset tässä ovat. Valtuutettu Hakasen esitys on ongelmallinen. Siitä puuttuvat eurot. Ja silloin kun talousarvioasioista päätetään, niin on syytä aina tuoda esille eurot. Ja ainoa, joka hänen esitystään pystyy muuttamaan, on hän itse. Ellei kukaan tee sitten kilpailevaa esitystä, mitä minä en tule tekemään. Ja ainoa kohta, missä tuolla talousarviokirjassa näkyy euroja tässä asiassa suoraan sanottuna, on sivulla 67 käyttötalousosassa. Siellä on Tiilikankaan koulun lakkauttaminen -248 000 euroa. Ja ehkäpä tuo säästö pitäisi esittää poistettavaksi talousarviokirjasta. Se toteutuu sitten, miten se toteutuu, mutta tällaisenaan tämä esitys on erittäin vaikeasti kannatettavissa. Siinä se, mitä ajoin sanoa. Puheenjohtaja, valtuutetut ja muut kuuntelijat. En ollut tarkoittanut pitää täällä mitään puhetta, mutta on kuullut niin paljon kaikkia asioita, että olen saanut sitten itsekin tästä asiasta jonkinlaisen järjestyksen. Eli Tiilikankaan koulu on päätetty lopettaa ja mä ymmärrän, että nyt mikä tässä on tämä ongelma on se, että tämän lopetuksen siis käytäntöönpano siinä takkuaa. Ihmisille syötetään kaikkea tämmöistä, että ei tiedetä, että mihin ne menee, mutta on kuitenkin, minä ainakin luotan siihen, että virkamies mukaan ne kaikki lapset mahtuvat Tiilikankaan koululle tai sitten Salpakankaan tai Heinsuon koululle, että tilasta ei, ja sekin tulee olemaan, kuulemma sitten helpottuu vähän ajan päästä. Ja toinen, mikä minusta tässä on aika kummallista, että jos kerta on päätetty koulu lopettaa, niin, ja sitähän ei kukaan täällä ole niin kuin mitenkään kritisoinut, että sitä koulua sen mitä ei lopeteta, että nyt on vaan tämmöisestä tekohengityksestä vuodesta -2 kyse. Ja lapsilla ei tule mitenkään merkittävästi koulumatkat pitenemään. He pääsevät kouluihin ja niin kuin tässä Pia Salolta kuulin, että ei nyt kaikki vanhemmat ole ihan kauhuissaan, kun ne joutuu sinne vieraaseen kouluun menemään. Tässä itse, kun on tämmöinen suurten ikäluokkien lapsi, jolloin ei vanhemmilta varmaan paljon kyselty, että mihin pääsevät lapset kouluun. Silloin jouduttiin rakentamaan niitä kouluja, joita nyt pitää sitten purkaa. Ja sitten just tämä, mistä nyt hirveästi täälläkin on ollut puhetta, että mitkä lapset mihkäkin, niin eihän me valtuutetut voida ruveta tämmöisiä asioita niin kuin sekaantumaan tai miettiin. Että kyllä se on niin kuin virkamiesten tehtävä. Siis toteuttaa tätä valtuuston päätöstä ja toimeenpanna ne. Eli nyt olisi varmaan kiire sen arkkitehdin tehdä ne muutokset, mitä on.
ja sitten virkamiesten päättää ja sitten tiedottaa vanhemmille ja kaikille, että mihin ne lapset sitten ensi syksynä menee. Kiitos. Kiitos. Valtuuston puheenjohtaja, valtuutetut, hyvät kuulijat. Opiskelen Helsingin yliopistossa erityisopettajaksi ja olen opintojen ohella tehnyt kouluissa töitä monta vuotta. Täällä puhuu siis opettaja-ihminen. Käsittelimme Tiilikankaan koulun lakkautusta ja oppilaiden siirtoa Heinsuon koululle sivistys- ja hyvinvointivaliokunnan kokouksessa 9. lokakuuta. Oppilaiden siirtoon liittyvät valmistelut olivat aivan kesken. Kokouksessa ei ollut tietoa koulurakennuksen todellisesta tilasta. Olen pettynyt siihen, miten myöhässä valmistelut oppilaiden siirrosta ovat ja kuinka huonosti niitä oli valmisteltu ennen valiokunnan kokousta. Nähtävillä ei ollut esimerkiksi piirustuksia tai budjettia. Valiokunnan kokouksessa teimme päätöksiä niillä tiedoilla, mitä sillä hetkellä oli saatavilla. Tämän jälkeen Hollolan kunnan virkamiehet ja kunnan hallitus ovat osoittaneet, että Tiilikankaan koulu on purkukuntoinen. Minusta olisi vastuutonta vaarantaa oppilaiden ja opettajien terveys epävakaassa rakennuksessa. Olen itse altistunut nuorempana sisäilmaongelmille ja kärsin pahentuneesta astmasta edelleen. Huono sisäilma nostaa kuumeen saman tien, hajuvesi ja hyttysmyrkyt laittavat yskittämään. Arvoisat Tiilikankaan koulun oppilaat ja heidän vanhempansa, tunnen teidän kipuilun. Jotain turvallista ja kotoisaa on murentumassa. Olen aidosti pahoillani siitä, etteivät valmistelut ole pidemmällä ja että epävarmuutta on paljon ilmassa. Välitän aidosti suomalaisesta peruskoulujärjestelmästä ja toivon kaikille sen osapuolille kunnollisia puitteita. Siksi en valitettavasti voi omalta osaltani puoltaa koulurakennuksen jatkoa. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Sumua edessä. Päällisin Pasi tuolla vähän puhui tuolla sumusta ja siitä, että emme oikein näe nyt sumun läpi. Mitä kenties tällä muutosesityksellä tulee tapahtumaan. Ja tähän ehkä sitten viittaan tähän kuntalakiin, minkä nostin itse esiin. Niin kuntalaki on ollut viisaita lainsäätäjiä ollut. He ovat halunneet, että asiat valmistellaan. Nythän meillä on sellainen tilanne, että me ei tiedetä, mitä tulee tapahtumaan sitten, jos Tiilikankaan koulu päätetään, että se jatkaa. Ja lähtökohtaisesti pitää niin kuin edelleen todeta tässä, että meille on siis kerrottu kunnanjohtaja ja siellä on myös teknisen puolen asiantuntija Reijonen on meille sanoneet, että koulu on 48% purkukuntoinen ja siellä ei ole turvallista järjestää opetusta. Lähtökohtaisesti meidänhän pitää siihen niin kuin uskoa, meidän niin kuin luottamushenkilöt. Ei minulla ainakaan ole minkäänlaista kompetenssia mennä sanomaan, että voiko siellä vai eikö siellä voi olla. Ja lähtökohtaisesti on niin, että tällaisia asioita, esimerkiksi tämä keskustelu nyt, mitä me käydään täällä, niin on osoitus siitä, että me ei tiedetä, mitä me ollaan oikeasti päättämässä. Sitä varten tähän pitää ottaa aika lisää. Ennen kuin me voidaan tästä asiasta päättää. Meillä pitää olla sellaista faktaa ympärillä. Ei me voida leikkiä lasten ja oppilaiden terveydellä. Itse henkilökohtaisesti minä en tiedä, miten omassa ryhmässäni kukin ajattelee, mutta itse, jos olisi sellainen tilanne, että olisi puhtaat paperit, että asiantuntijalausunnon mukaisesti olisi mahdollista Tiilikankaan koulussa jatkaa opetusta vielä kenties vuoden, niin kannattaisin sitä. Mutta minä en voi riskeerata sellaista oppilaiden terveyttä tällaisilla asioilla. No mehän tullaan nyt tähän, no miksei meillä ole sitä tietoa? No kun ei ole valmisteltu, vaikka tästä on monta kertaa sanottu ääneen, että meidän pitää tietää, ei ole numeroita, ei ole selvityksiä siitä, mitä tapahtuu siinä vaiheessa, jos Tiilikankaan koulussa jatketaan, tai mitä tapahtuu siinä vaiheessa, kun ne oppilaat siirtyy Salpankaan kouluun. Viestiä tulee henkilöstöltä, että ei sinne mahdu. Tämä on niin kuin epätietoinen, että mihinkä tässä pitäisi nyt sitten uskoa. Ja sen verran tästä niin kuin prosessista täytyy sanoa, että tämä nyt on valitettavasti huonosti johdettu.
Ja jotain nyt pitää niin kuin sitten tehdä. Tietysti se, että valtuusto on 4 vuotta sitten päättänyt, että sitten tämä koulu lakkaa, joo, se on niin kuin fakta. Se on meillä lainvoimainen päätös tällä hetkellä olemassa. Ja sitten on sen matkan varrella ilmennyt, että ei se oppilasmäärä olekaan sitten sellainen kuin mitä on ennustettu. No, tässähän olisi pitänyt hälytyskellot siinä vaiheessa soida ja ruveta tekemään, jos se ero onkin jotain 200 oppilasta, se on aika iso määrä. Tässä muistaakseni puhutaan Tiilikankaan koulun osalta, että 14 luokkatilaa pitäisi tuosta noin vain löytyä. Tiedän, että siinä on varmaan haasteita. Mutta nyt on kysymys siitä luottamuksesta. Onko meillä luottamusta nyt tähän valmisteluun? Ollaanko me valmiita tekemään tämä päätös siitä ja kohdata se sumu ja kohdata kenties ne seuraukset, mitkä tästä päätöksestä niin kuin seuraa? Mä en ainakaan ole. Niin sen takia ajattelen niin, että nyt meidän pitää ottaa aika lisää. Tarkoittaa sitä, että esitän, että tämä koko talousarvio palautetaan, jotta saamme perusteellisen selvityksen Tiilikankaan koulun kunnosta ja voiko siellä mahdollisesti jatkaa 1 vuoden opetusta terveysturvallisesti. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. En suinkaan toista valtuutettu Jalosen puheenvuoroa tässä, mutta totean, että tieto lisää tuskaa, mutta tietämättömyys näköjään vielä enemmänkin. Nythän on niin kuin, en nyt ole ihan katsonut kelloa kauanko tästä asiaa on käyty läpi ja jokainen puhuu vähän niin kuin omalta kantiltaan näitä asioita ja yhteinen tuskahan meillä on kaikilla ja tietysti vanhemmilla vielä suurempi, mutta haluan tuoda myös sen esiin, että kerran on päätös tehty 2020, jolta on itsekin ollut päättämässä, niin on hyvin vaikea pyörittää päätös, minkä on itse tehnyt, vaikka tilanteet on muuttunut, mutta myöskin meidän pitää sopeutua niihin tilanteisiin. Valtuutettu Jalonen teki esityksen ja kannatan esitystä, koska se antaa aikaa virkamiehille valmistella tätä, jolloin me saamme enemmän tietoa ja tiedon pohjalta on helpompi päättää ja vanhemmatkin saa varmasti rauhan siksi aikaa, kun virkamiehet valmistelee sen, että miten ja kuinka lapset siirretään ja mihin. Ja meillä on aikaa vielä tässä nyt ensi kevääseen koulun suhteen ja vuoden loppuun talousarvion suhteen. Me keritään joulukuun valtuustossa käsittelemään uudestaan talousarvio ja siihen mennessä virkamiehet valmistelee täydellisen selvityksen, tekee meille niin koulun kunnosta kuin siitä, että miten nämä lapset sijoitetaan. Eli kannatan valtuutettu Jalosen esitystä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja pyynnöstä. Korjaan vähän tätä palautusesitystäni. Palautusesitys koskee vain ja pelkästään Tiilikankaan koulun tilannetta. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja otan tähän kevennys, kun kello on 21, niin on puhuttu paljon, että Hollolan valtuuston kokouksissa ei ole puhetta, mutta nyt on ollut puhetta. Tähän ensinnäkin kannatan tehtyä valtuutettu Jalosen tekemää esitystä, mutta siltä osin, kun se tuli tarkennettuna, mutta siihen ensimmäiseen kohtaan vielä korostaisin sitä kohtaa, joka siinä tuli esille, eli tutkitaan Tiilikankaan koulun sisäilman kunto ja turvallinen oppimisympäristö. Ja toivoisin, että siinä, tai kun se tutkimus tehdään, niin voitaisiin katsoa palloa vähän eteenpäin. Viittaan sillä tähän oletettuun kehityskulkuun, että oppilasmäärät vähenee, että jos meillä on tekninen käyttöikä, turvallinen käyttöikä 2 vuotta, otettaisiin se käyttöön, jolloin vältettäisiin kalliit lisäinvestoinnit ja rakentamiset sitten Heinsuan ja Salpakankaan koulun, mikäli oppilasmäärien lasku pitää paikkansa. Otetaan se positiivisena, jos meillä on edelleen sitten se mahtumishaaste. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Palautusesitys oli varsin mielenkiintoinen ja se kuulostaa tosi houkuttelevaltakin, mutta kuten tiedämme, niin joulukuun kokous tulee hyvin pian ja siinä välissä on
kunnanhallituksen kokous, niin en oikein tiedä, että mitä lisäarvoa sitten tällä palautuksella pystytään saamaan. Me puhutaan koulun lakkauttamisesta. Se aina koskettaa varsinkin meitä perheellisiä, perheisiä ja perheäitejä. Ja tässä kokouksessa on ollut oikeastaan hämmentävää kuulla näitä puheenvuoroja. Ei oikein tiedä, mitä tästä asiasta tulisi ajatella. Kuitenkin luottamustehtävissä olevana, niin ajattelen, että lähtökohtaisesti minun on luotettava siihen tietoon, joka virkamiehet minulle antavat. Ja kun kunnanjohtajan suulla olemme kuulleet sen, että tämä nyt lakkautusuhan alla oleva koulu ei ole terveysturvallinen näille pienille lapsukaisille, niin kuinka minä luottamushenkilönä voisin kyseenalaistaa tämän kunnanjohtajan minulle antaman tiedon, huolimatta siitä, että tässä kokouksessa on tullut toisenlaista viestiä ja toisenlaista puheenvuoroa. Mä ajattelen niin, että vastuullisena päättäjänä mulla ei ole oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin luottaa siihen, että kunnanjohtaja puhuu minulle totta ja kunnan tekninen johtaja puhuu minulle totta. Ja sen pohjalta tehdä vaikeitakin päätöksiä. Hyvät vanhemmat, olen Sanni-Maria Tiihosen kanssa myöskin pahoillani, että tämä asia on hoidettu ja juoksutettu sillä tavalla, kun se on hoidettu ja juoksutettu, mutta vastuulliseen päätöksentekoon, vastuullisen perheen isän päätös tulee olemaan se, että lapset ensin, ja tähän lapset ensin ajatukseen kuuluu myös se, että lapset saavat käydä turvallisesti turvallisessa koulussa, jossa ei tarvitse pelätä sitä, että lopun elämän saat kantaa jotakin koulusta tullen sisäilmaongelman takia olevaa haittaa, jota kollega Tiihonen joutuu kantamaan. Siksi, arvon valtuutetut, niin olen itse kallistumassa sille kannalle, että luotan virkamiesten virkavastuulla antamaan tietoon. Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvä kokousväki. Jo kalenteri kun katsoo, niin seuraava valtuuston kokous tulee aika nopeasti ja me ollaan kumminkin tultu tekemään päätöksiä. Ja tämä taas tuntuu siltä toisinnolta, että sitten taas lisäselvityksiä ja lisäselvityksiä ja lisäselvityksiä ja sitten tämä keskustelu käydään kuukauden päästä uudestaan. Et perussuomalaiset kyllä jatketaan käsittelyä ja mennään sitten sen mukaan eteen. Arvoisa puheenjohtaja ja hyvät naiset ja miehet. Ja mä ehkä tähän asiaan vähän toiselta kannalta. Tässä on tullut hirveästi ja on tullut hyvää asiaa, mutta mun mielestä eräs seikka tässä on niin kuin vähän tullut köykäisesti esiin. Tässä on viranhaltijoiden toimesta on tullut paljon tietoa siitä, minkälainen se koulun kunto on. Siellä voi tapahtua milloin mitä tahansakin ja se jatkoaika on sen suhteen hyvin huono. Ja jos siellä rakennuksessa tapahtuu jotain, eli tapahtuu tällainen vaikka vakava henkilöön kohdistunut onnettomuus, niin kuinka moni tässä valtuustosalissa kantaa vastuun siitä, nostaa kädet ylös? Kuinka moni on leivättömän pöydän ääressä niin kertomassa siitä asiasta? Veikkaan, että täällä ei ole ketään, mutta sitten täällä on viranhaltijat 3, ketkä on siellä leivättömän pöydän ääressä niin tästä asiasta. Niin
vastuussa. Ja tästä syystä niin mun kanta on ehdottomasti se pohjaesitys, eli tällainen koulu saadaan mahdollisimman nopeasti pois käytöstä, missä pienet oppilaat ja opettajat saattaa jossain tilanteessa, ja heihin saattaa kohdistua jossain tilanteessa tällainen onnettomuusvaara. Ja siitä syystä, kun koululla on tarjota terveelliset, turvalliset, nykyaikaiset koulut, missä todennäköisesti voin sanoa, niin nämä pienet oppilaatkin tykkää olla, koska heillä on ihan toisenlainen kouluympäristö sen jälkeen. Ja mä puhun kokemuksesta, koska tästä on itselläkin kokemusta. Tämä on se asia, minkä takia olen pohjaesityksen kannalla kyllä hyvin voimakkaasti. Kiitos. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tässä keskustelun kuluessa on käytetty useita ihan hyviä puheenvuoroja ja olen hyvin samoilla linjoilla kuin valtuutettu Pälsi siitä, että tietysti on toivottavaa, että keskustelut asioista käydään silloin kun niiden aika on. Toisaalta ja myös näkemyksen siitä, että kulloisenkin päätöksenteon pitää perustua aina käytettävissä olevaan tutkittuun tietoon ja sitä tietoa pitää valtuutetuilla silloin olla käytettävissä, kun valtuutetut päätöksiä tekee. Olen kuitenkin sitä mieltä, että kun täällä valtuustossa ja valtuutettujen toimestakin on aika laajasti käyty sitä keskustelua, että valtuusto ei saa olla kumileimasin. No jos kaikki poliittinen keskustelu käydään jossain muualla kuin valtuustossa, niin mikä se valtuusto silloin on? Eikö se silloin ole nimenomaan se kumileimasi, joka päättää vaan sitten, mitä sille päätettäväksi tuodaan? No, tässä oli käsittelyssä ihan hyvä palautusesitys, mikä olisi antanut nyt sitten lyhyen, mutta kuitenkin sen mahdollisuuden tuoda valtuutetuille sitä lisää tietoa päätöksenteon tueksi, että oltaisiin voitu tehdä päätökset sen tutkitun tiedon varassa. No nyt sitä mahdollisuutta meillä ei ole tämän äänestyksen jälkeen, niin ainakin minä olen taipuvainen sille kannalle, että sitten otetaan vuoden lisäaika tämän asian selvittämiseen ja siltä osin kannatan tätä Heidi Hakasen tekemää esitystä ja siihen tekemää lisäystä. Talousarviohan olisi mahdollista saada näyttämään viivan alla samaa lopputulemaa kuin mitä nyt meillä käsittelyssä oleva esitys siltä osin, että muutettaisiin sitten elinvoiman palvelualueen menoja. En sitä kuitenkaan kannata. Se tarkastelu on syytä tehdä sitten ajan kanssa ja siltä osin on minusta perusteltua, että tämä asia tuodaan sitten lisätalousarviona, kun tiedetään, että mikä on se todellinen kustannusvaikutus sitten elinvoiman palvelualueen budjettiin. Kannatan siis Heidi Hakasen tekemää esitystä. Kiitos. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Meillä on niin paljon, että ei hirveän pitkään enää jaksa tätä samaa asiaa pyöritellä, mutta on tietenkin selvää, että kyllä totta kai päättäjän sydäntä kylmää ajatella sitä, että jos koulu oikeasti on elinkaarissa päässä ja huonossa kunnossa, että pahimmillaan joko pienistä lapsista joutuisi tämmöisen onnettomuuden uhriksi. Tuskin mukaan kukaan meistä haluaa tehdä semmoisia päätöksiä, jossa onnettomuusriski on ilmeinen. Mä olin tässä ennen kokousta yhteydessä henkilö, joka on tätä koulua tutkinut sieltä vuodesta 1996 lähtien. Ja sen keskustelun jälkeen minulle tuli semmoinen käsitys, että mihin tässä valtuutettu Niipalakin on viitannut, että siellä on se ontelulatta-elementti, niin nämä pahimmat uhkakuvat on erittäin epätodennäköisiä. Kattorakenneromahduksia siellä ei ole odotettavissa ja vesivahinkoja voi tietysti sattua niin kuin kaikissa uusissakin kouluissa voi sattua. Ja jos siellä löytyy ja todetaan, että on sisäilmaongelmasta kärsiviä lapsia, niin minusta se on ihan selvää, että silloin pitää tarjota niille lapsille uusista koulusta tilaa. Että mä oon jäänyt siihen käsitykseen, että tällä hetkellä siellä vanhemmilla ei ole tätä huolta niinkään.
että vanhempien huoli ilmeisesti enemminkin on juuri tämä, mistä täällä on paljon keskusteltu. Ei ole tietoa ja suunnitelmaa, mihin lapset menee, ja sitten se, että on vakuutettu ihan hyvin, että niillä on tietty koulu ja tietty paikka, mutta tarkemmin halutaan tietää siitä, että hajaantuuko, onko ne tutut opettajat siellä, hajotetaanko luokat ja niin edelleen, että näitä suunnitelmia kun ei ole, niin se epätietoisuus tekee sen sitten vaikeaksi. Mä voin kuvitella, että jos itse olisin siellä pienten lasten vanhempi, niin minäkin haluaisin tietää jo tässä vaiheessa, että millä tavalla mun lapseni siellä sitten seuraavissa kouluissa, mihin se joutuu ja mitä tapahtuu. Se, mikä mulla niin tässä huolenaihe on, niin tämä kunnan maine, että olemmeko me lapsiystävällinen kunta. Onko se totta? Ja kun sitä oikeasti kuitenkin olemme, niin miten me ylläpidämme sitä? Maine on helppo menettää, mutta sitä on vaikea saada takaisin. Ja maineen ylläpidolla on hintansa. Se kyllä maksaa, mutta se maksaa aikojen saatossa itsensä takaisin korkojen kera. Ja tosiaan tämä on minusta hyvä ajatus, että jos tätä Tiilikankaan koulusta voitaisiin tehdä jonkunlainen riskikartoitus tai vastaava päättäjille paremman tiedon tai paremman päätöksen tueksi, niin semmoisen hinta ei ole niin merkittävä, etteikö sitä voisi tehdä. Ja no oikeastaan en jatka enempää, ilta on niin pitkällä, kiitos. Kiitos. Ihan yksi tällainen täsmennys vielä, mikä tässä keskustelussa on tullut esiin, että esimerkiksi Pia Salo puheenvuorossa ilmaisi, että on selvä tieto, että oppilaat siirtyy Salpokankaalle. Ja kuitenkin ymmärtääkseni Tiilikankaan vanhemmille on ilmatiedotteessa ilmoitettu, että heidän oppileille valmistellaan tiloja Heinsuolla. Että kyllä tämä viestintä on siis oikeasti ristiriitaista. Niin tämä vaan, että hämmennystä tulee lisää vaan, kun täällä sanotaan, että on selvä mihin oppilaat on menossa, ja sitten kuitenkin nämä kaksi eri viestiä on juurikin keskenään ristiriitaiset. Ei muuta täydentää. Mä olen ihan samaa mieltä siitä, että tämä tiedotus on ollut ihan syvältä. Ja valiokunnassa, kun käsiteltiin näitä oppilaaksiottoalueita ja näitä mikä koulu on kenenkin oppilaan, niin siellä nostettiin esiin se, minkä olen tuonut, että Heinsuon koulu on 5-9, ja valiokunta oli yksimielisiä siinä keskustelussa, että kukaan ei kannattanut sitä, että Heinsuon koulu olisi ensisijainen koulu Tiilikankaan koulun oppilaille. Se, miksi tämä ristiriitainen tieto sitten on tuotu Tiilikankaan koulun vanhemmille, niin tämän haluaisin toki itsekin tietää, ja voisin jopa vähän kehottaa sivistys- ja hyvinvointijohtajaa kertomaan, että miksi tällainen tieto on annettu. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki läsnäolijat. Kun tässä nyt on pohdittu sitä, että mikä on valtuutetun kannalta nyt niin kuin ratkaisevaa tässä, että kuinka tässä uskaltaa niin kuin äänestää puolesta vai vastaan ikään kuin tätä tilannetta, niin kyllähän nyt tämä valmistelu on ollut aika, niin kuin, lähdetään siitä, että minä ainakin ajattelen sitä, että mulle tämä on helppo asia. Niin kun tässä on niin epäonnistuttu tässä valmistelussa, ja minä mietin sitä, että äänestänkö sen puolesta, että tuen Heidi Hakasen niin kuin muutosesitystä, että kumman riskin mä otan siinä, että tämä epätietoisuus siihen, että miten lapset menee, vai otanko mä todellisen riskin siitä, että omalla päätöksellä aiheutan sen, että lapset menee sellaiseen kouluun, missä ei voi olla. Niin miten ne huomenna menee sinne kouluun? Onko se niin huonokuntoinen koulu, että se on niin kuin purku-uhan alla? Niin mä vähän tätä valmistelua siinä suhteessa hiukan niin kuin myöskin arvostelen. Ja sen takia mulle tämä on päivänselvä asia, että Heidi Hakasen muutosesitys on aivan tällä kertaa paikalla.
oikeastaan takerru tuohon strategisiin riskeihin, ja niitä strategisia riskejä me on kuunneltu tässä nyt aika monta tuntia. Eli epätietoisuus, tiedottaminen. Äsken esitin kysymyksen, että sivistys- ja hyvinvointijohtaja kertoisi, miksi tiedottaminen on erilaista kuin mitä on puhuttu. Niin minusta tämä kaikki luo strategisia riskejä Hollolan kunnalle, että valtuutetut on täällä ihan sekaisin, kuntalaiset on sekaisin, kaikki tuntuu olevan sekaisin. Tahto on hyvä, ollaan menossa hyvään suuntaan, mutta kyllä tämä ilta on näyttänyt sen, että kyllä meillä on aika paljon petrattavaa.